Ei, älä tuu siihen. Käy sä päällä pääse istumaan. Sylliin. Sylkkyyn. Sylkkyyn istumaan. Sylkkyyn. Noin, kohta Sylliin istumaan. Oot oikeesti ihan täydellinen muija. Mä en koskaan voinut kuvitella, että näin söpö tyttö tykkää minusta. Edes niinku loukeasti. Mitä minä sanoisin? Jos mä näkisin tälle yksi kokentaminen, sanoisin, että helvetin kaunis tyttö. Sä oot sellainen. Se on tosi seksivelään tytys. Mun mielestä ainakin. Haluaisin olla kansalle sosiaalista, mutta siinä on ongelmansa. Ja sä oot tosi hyvin kääriä nämä röötit. Sen takia mä oon sosiaalista vaan. Siis niinku, tää on YouTubessa, eikö? Eikö? No mä laitetaan tälleen. Et niinku YouTubessa niinku, et se niinku chöppi. Nyt just sellainen menekään. Mä vaan haluan nähdä sun pimpin. Turkkiini. Ei, sun pini on ihan vitun täydellinen. Sulla ei oo outie. Se on täydellinen pini. Sulla on vitun täydellinen pini. Se ei haisu, sehän se edes millekään. Mut se on ihan se vieläkin tupakkallista ja äsken tupakan poltosta. Oot ihan vitun. Kyllä. Joo, meistä. Ei haukessaa saatavia. Se on vitun kotti. Joo. Ja tälleen. Sä oot ihan vitun kaunis. Joo, chatissa kaikki kuuli mitä sä sanoit. Eikä kuulu. Kaikki kuulee mitä sä sanoit, eikö ne? Eikä kuulu. Kyllä ne kuuli. Eikä kuulu. Kuuli. Sä oot oikeesti oot. Sä oot helvetin seksipötä emäntä. Ai onko? Se on kaikki mitä on. Sä oot vitun seksipötä emäntä. Sä oikeesti oot. Ei nyt. Sä oot opinkin kirkas seksipötä emäntä. Laita joskus sun hiukset ponitailille. Mä tykkään niiden ponitailleista. Mä haluan vaan nähdä, mä tein mitään. Mä haluan vaan nähdä. Mä tein tästä nähdä. En jaksa enää esittää, voit sä sitä ymmärtää. Mitäkin? Sanoin sulta suuhun, mutta anna se mulle silleen kunnolla, että älä... Vittu kun mä en osaa suuhutella kunnolla. Älä syö mun suuta. Okei. Anna mä käydä kusella nyt. Annetaan. Mutta ensin pitää katsoa vähän Kännikkool. Joo. Ei vitun perkele. Sä oot ihan vitun hyvä muija. Sä oot ihan vitun hyvä emännys. Sä oot ihan vitun 5/5 emännys. Että... Miksi sä oikeesti niinku parisuuden vituuksen mun takia nyt tänä No yönä? en tiedä, varmaan. No vittu se meni mun syötän viereksi, niin mä halusin vaan tappaa niin sen takia, jos se meni sun takia vielä. Ei mitään sellaista. No hyvä jos ei oo, mutta... Nyt... Sorry. Hei, hei, nyt perkele. Missä me ollaan live, kato me ollaan live. Kato mikä spämmi. Nissan Allenberg, me ollaan live siis. Ei vittu! Nissan Allenberg on kommerkaadeko koolla. Mutta pikin try hard, me ollaan live. On niin, Voitko sanoa mulle pinin privaatessa? Voitko? Voitko pinin privaatessa? Okei, siis. Se on jo sovittu. Mennään tonne keittiölle tämän piniä. Mä katon sen piniä ja sanon, että se on off. Hei. Hei nyt. Hei! Hei nyt. Nyt oikeesti. Nyt.
Tehdäänkö se niin sanottu seksi? Tuossa sanonut se nyt. Pannaan kaikki livet pois. Voiko pitää yksi semmonen seksi tossa Joo, ei sanonut? nyt mitään vojata. Ai ei voi jättää. Joo, ei. No ei sitten. Anna. Pidä. Anna. Kokon, mitä Kati sä puhut näin? Kool. Huutesta. Kato mä vähän ykasella. Tää on viino, maista. Joo, vittu. No okei, mä joon sitä. Ai helvetti, nyt mulla on paha olo. Nyt mulla on paha olo. Eikö? Hei, ootko muksit? Eikö? Ota se, missä se on? Eikö? Eikä vittu hakkaa tiedät, jos te etsitte, että mä vittu noin tätä turpaa. Ai vittu, haluaksä vittu? Vittu, mä tapahtunut. Mitä vittua? Mä tapahtunut tuossa etsit Erikan biisin juttuja. Erika se on niinku... Mä oon tietenkin samaa kuin. Mä Tiedän! eikä niin. Vittu! Vaikka lintua tapahtuu paikalle. Mutta eläinen. Okei. Vittua sä lennoit. Poisto! Vittu! Mua vittu lyödä. Tajuaksä? Suuttelemme. Okei. Mennään. Okei. Upi. Upi. Nyt. Upi. Noin. Tuu. Nyt. Ai vittu, noin. Ei. No. I don't know. Pidä mua. Hit your face. Why the fucking you are hit my face? I will fucking hit your face. I will fucking hit your face. I'm my home. Without word. Don't you read so much? I will fucking hit your face. Vittu jos. Jumalautas.
suutu siitä. Lopeta! Nyt ei lopeteta. Lopeta! Älä vain. Älä. Jumalauta! Okei, lopeta sitten. Haluatko se oikeesti, että vittu kuka Suomi näkee tätä? Ketään. Vittu! Älä vittu lyö mua! En kai koskaan ole ollut näin hukassa. Tiedän on kaikki lopussa, tulevaisuus takana. Ja me ei kai nähdä enää koskaan. Perkele! Ja me ei kai nähdä No enää oi! koskaan. Saavutunut koskaan. En jaksa enää esittää. Voit sä sitä ymmärtää? Karistaan tupakan mä tolleen. Eikä ole sinulle. Ei kai kukaan halunnut mua tänne alun perinkään. Nousen katolle ja on viimeinen mun hengittää. Ja me ei kai nähdä enää koskaan. On kaikki saavutunut koskaan. Ja me ei kai nähdä enää koskaan. On kaikki sulautunut mustaan. Ja me ei kai nähdä enää koskaan. Ja